Moi moi, me ollaan täällä kokoomuksen tulevaisuusristillä. Täältä löytyy tuttuja, tuttuja kasvoja. Moi, mikä, tää viehättäviä neitejä. Mikä sun nimi on? Erika Granfelt. Moi moi. Missäs päin sä oot? Ei tiedä, Espoosta oon joo. No mikä sulla Espoossa näissä vaaleissa on kaikkein tärkein? No tärkeimmäksi mä oon nyt nostanut tämän päivähoitokysymyksen, eli tämän Espoon suuren päivähoitopaikkojen puutteen. Espoossa ei ole tarpeeksi päivähoitopaikkoja? Ei joo. Et, jopa niin kuin pahimmillaan kaupungilta soitellaan ja kysellään, että joskus vielä olisit lapsen kanssa kotona, kun ei meillä oikein tarjota sulle paikkaa. No mitä sä oot tehdä asialla? No tähän täytyy kyllä vielä vähän tutkia, että tehdään millainen näitä päivähoitopaikkoja saadaan lisää, mutta tietysti niin kuin, ihan täytyy katsoa, miten nämä päivähoitotilat on järjestetty, saadaanko lisää esimerkiksi perhepäivähoitajia jollain lailla ja näin. No mites teillä Espoossa, onko teillä tullut numerot jo? On tullut numerot, joo. No siitä voiko sanoa kameralle nimi, paikkunta ja numero? Erika Granfelt, Espoo, numero 126. Hyvä, tsemppiä vaaleihin. Kiitos. Sitten on kauhea toi valo.